Sankari nyt sitten. Horsmiksen PR-mieheen. Petri Jotakin. Tämä niin kutsuttu lihakuurilla itse asiassa Tanakaksi laiduttanut raskaasarjan niin metallivisionääri. Se on, jos te ette usko, niin se on aivan tämmöisellä jatkuvilla vakioveikkausvoitolla hankkinut itselleen tämmöisen helvetin hienon ravintolan puolisonsa kanssa. Eli jos teillä on jotain vakioveikkausvihjeitä, niin ottakaa tältä mieheltä rahaa. Sitä rahatuloa ei voi estää. Tätä miehän tapaa tietysti. Jos haluatte tavata kyseistä miestä, niin tapaatte sen aina baaritiskin takaa, sieltä toiselta puolelta. Jos vaan saatte sen tupakkapaikalta kiinni sen verran, että se suostuu tulemaan sinne. Eli hyvin harvoin. Siinä nyt sattuu menee vähän silloin tällöin semmoiseksi, että se vaan polttelee kessuja eikä kiinnosta työ ollenkaan. Siis tää työjakohan tässä talossa on tehty sillä tavalla ihan kaiken kaikkiaankin jo, että raskaat hommat ja järjestyksen pito, ne hoitaa Maisa, eli siis tää puoliso. Ja tupakkapaikan seuralla, ja se on sitten taas tämä itse Pete. Ja homma on toiminut tähän asti ainakin hyvin, koska en usko, että Petestä olisi näin edellisiin hommiin. Mies tunnetaan muun muassa siitä, että yleensä aina sillä on jonkun näköinen hattu, pipo, lakki tai joku saatana systeemi päässään. Ja herää kysymystä miksi. Et joko se on mukavuussyy tai valinta, tai sit se on yritys peittää tommonen linnunpesää muistuttava yltiöpaksu ja kihara, mutta ei niinkään hevi kuontalo, jos te oikein tiedä mikä se on. Mutta se kasvaa kuulemma oikeasti sen päässä kiinni. Sitä on moni miettinyt, että mikä se on. Jotkut väittää, että se on luonnon kihara, musta tuntuu, että se on ajatushäiriö. No ei se mitään, tämän todella babyface kaunin kasvoisen tämmönen niin kuin naismaailmahan on taattu ja tiedossa. Mä oon viralliselta faktolta saanut kuulla, että aikanaan kun se oli tuolla Maarianvaarassa hoitamassa hommia, niin tämä oikein kirjoitin ylös, kun mä kuulin tässä niin sanaa tarkasti. Häntä suorastaan jumaloitiin ja palvottiin lukemattomien alle 8-vuotiaiden naisten puolesta, jotka saivat masennuksensa hoitoissa, ei Pete ollut tiskin takana. Eli naisten sankari, mikä naisten sankari, kun on kaunis mies. Mutta toisaalta tähän liittyy myös tämä toinen puoli. Ja se on, se on yllättävää, että sen tapa ajautua esimerkiksi Tallinnassa aina tiettyyn vanhaan perinteiseen legendaariseen Lasso-tissiklubiin on ehdoton. Ja ainoa mitä mä mietin, että jos joko alle 8-vuotiaat, jotka jumaloita palvoo, tai legendaariset vanhat virolaiset tissit, jotka on ollut siellä viimeiset 50 vuotta. Et mä en tiedä, mitkä sitä oikein kiinnostaa tai mikä sitä kiinnostaa, mutta 100-vuotiaat tissit tai alle 8-vuotiaat naiset, niin kyllä miehellä on mielenkiintoinen niin kuin tuo mielenkuva maailmassa. Mutta eipä se minulle. Pete on... Tai no joo. No Pete on kiitettävästi. Mun täytyy sen henkilökohtaisesti rehellisesti itse viskinyt sanoa, että hän on kiitettävästi hommannut tähän kuppilaan erittäin hyviä viskejä. Siitä alkoholi tälle miehelle. Loistavaa juotavaa. Mut sen omasta juomista voikin sanoa semmosen, minkä mä sain tossa justiin ihan, voi sanoa taatulta luotettavalta taholta verbaalisti kuulla tämmönen, että eräskin tämmönen poistuminen täältä erittäin hyvän jaloviinaillan napostelun jälkeen, niin johti tämmöiseen niin kutsuttuun legendaariseen Torikadun 7 kierroksen ympyrään. Jos teistä ei kukaan tiedä mitä se tarkoittaa että tämä
nuori yltiöpäinen mies veti sen verran kovat huntturat, että poistuessaan yritti ilmeisesti tavoitella seinästä tukea. Ja toinen käsi taivasta kurkottaen ja toinen käsi maata viistäen teki 7, ellei melkein 8 täyttä ympyrää melkein paikallaan, kun ei tiennyt mihin on menossa ja onko menossa. Ennen kuin ystävät sitten samassa humalassa ellei pahimmassa pelastivat hänet ja roudasivat jonnekin sitten nukkumapuolelle. Eli kyllä se tältä mieheltä tuo viinajuontikin onnistuu, vaikka sitä väitetään aina, että hän ei mitään joo ja hän ei mitään niin sen enempää ottanut. Kyllä hän on tarpeeksi ahkera tässä. Juomisen hänellä on yksi hyvä puoli. Kaikki ne, jotka ovat käyneet hänen kanssaan ulkomailla, tietävät, että jos syödään, niin syödään kuin nälkä, mutta Petellä on semmoinen paha taipumus. Se syö aina, jos on mahdollisuus syödä, tai jos ei ole mahdollisuutta, niin se houkuttaa muut muualle syömään. Tässä on mahdollista houkutella muuta, se johdattaa muut jonnekin. Ja se syö niin paljon kuin se kerkii, niin monessa paikassa kuin se kerkii, ja koko loman ajan. Ja se on kuulemma aivan uskomatonta mässöä, mitä se vetää. Lammaspäivässä on kevyttä kauraa. Et se on niin kuin syömisessä ja juomisessa ja tämmöisessä aivan hillitön. No ei se mitään, tästä sankarista voi kaiken tämän jälkeen sanoa monta muutakin asiaa, mitä on olemassa. Mitä voi niin sanoa, se niin kuin boolipeskisen järjestäminen, reissujen järjestäminen, aivan semmoinen. Naulatahan tota voi vaikka kuinka paljon, mutta mun täytyy rehellisesti sanoa, että